Thank you.
niin. Smokey BB tullut esittäytymään Espooseen ja kirjastoon. Rauhallista bluesia, vanhempaa tuotantoa 1900-luvun alkupuolelta ja siitä sitten tietysti melkein näihin päiviin saakka. Mutta tuossa kitarassa Pertti Taivainen. Sitten huuliharpussa Magnus, siis Sunny Boy Magnusson, joka on jo vuonna 1965 aloittanut huuliharpun ja Suomen hyväksi, bluesia tehnyt Suomen hyväksi jo, siis todella paljon kehittänyt bluesia Suomessa ja siihen tyyliin rummuissa on Markus, mikä sun sukunimi oli? Grönruus, joo. Nuori, erittäin lahjakas rumpali. Bassossa on Alanko, Kari ja kontramiehiä. Sitten mä välillä vuorotellen, tämän Magnussonin lauletaan, vuorotellen lauletaan näitä lauluja. Mun nimi on Jörn Asplund. Ja Smokey Baby.